Ja Westerholm torjuu kiekkoa maali taakse. Zohorna. Zohorna laittaa viivaa Kaskelle. Kaski ja veto lähtee. Westerholm enää yhtään missä kiekko pyörii ja se on maalissa. Joten 4-4 vastaan. Pelikans siirtyy 1-0 johtoon. Niklas Westerholm ei näe yhtään, mistä tuo laukaus tulee. Yllättyy totaalisesti. Tuolla sen pienenä pompun kautta. Kiekko lurpsahtaa maaliin ja näin. Pelikans avaa ottelu maalihanat ja se on juuri äsken mainittu Oliver Kaski, joka iskee kauden 11 täysosuman. Oliver Kaski illan toista maalia, mutta se ei kuitenkaan vielä tästä synny. Pynnönen passi Kaskelle ja mitä tekee Kaski? Toiselta puolelta vastaava yritys. Kaski harottaa ja tekee maalin! Ai mikä maali Oliver Kaskelta! Vanhanaikaisella kiekko maaliin ja Pelikans siirtyy 0-2 johtoon, 9-06 pelaamatta. Tämän kamppailun toista erää ja bravo, mikä maali Oliver Kaskelta, kauden 12 osuma. Hän on tänään Liekeissä, on toki ollut viime aikoina Liekeissä, kuten ennen ottelua myöskin nähtiin, mutta mikä maali syntyy Oliver Kaskelta. Ahola. Ahola keskialueelle suoraan Denisov ja päin Denisov vetää ja kiekko pelottava maali edessä, se on vieläkin pelottavana ja iso Mustajärvi puttaa. Ja puttaa tämän ottelun kaverus maalin yhteen kahteen. 14.53 pelaamatta ottelun kolmatta erää. Ja Tomi Isomustervi huudattaa kisapuiston kohti yleisöä ensimmäistä kertaa tänä iltana. Saipa tulee maalin päähän. Ottaa sen Saipalle ja kulmasta pomppii Isomustervelle ottelun lappeenrantalaisen ryhmän ainoalle maalitekijälle tähän mennessä. Ilmeri Kaksonen haastaa ja Skarek hörppää kiekon lopulta maaliin ja näin. Saipa tasoittaa peli 2-2 kun 1.53 on pelaamatta ottelun varsinaista peliaikaa. Ja nyt kyllä menee Jakub Skarekin piikkiin. Tämä on sama Ilmeri Kaksosen kauden ensimmäinen maali. Skarekilla on kainalla täysin auki tuossa tilanteessa. Ja Ilmeri Kaksonen näkee kiekkoa kohti oksasta. Kaski suoraan Kyrvinin lavalle. Kyrvin pelaa poikittain. Salo tulee viivalta vastaan. Vielä on minuutti jäljellä ottelun varsinaista peliaikaa. Salo laukoo. Ja Skarek on tiputtaa kiekon maaliin. Ja siellä se on, mutta maali ei hyväksytä. Maalivahdin äidintä näyttäisi olevan Skarekin vetosektorin tiellä. Nyt nähdään kuitenkin uusintana. Tässä nähdään tuo kyseinen tilanne. David Kyrvin käy myöskin häiritsemässä Skarekia, jonka jälkeen Skarek kaatuu. Ja pintaan nyt lähdetään tarkistamaan tilannehuoneesta tätä osumaa, kun Saipa haastaa. Ja kylläpä on tulossa ja onkin tullut aikamoinen nousu täältä idän ihmeeltä jälleen kerran kotikaukalossa alkukaudesta lähes. Järjestelmällisesti Saipa esitti vastaavia nousuja aivan viimeisillä hetkillä. Ja videotarkistus on valmis. Tuomari laittaa headsetin pois korviltaan ja nyt tehdään tuomio. Johtaako Saipa tätä ottelua? Ei johda! Kinnunen puolustaja paikalta hyvällä liikkeellä nostaa. Kiekkoa oikeaa kaistaa pitkin ja levittää sen jälkeen keskustaan. Tästä avautuu Saipa vastaisku. Ja se on 2-1. Iso Mustajärvi. Mikko Saari toisella puolella. Iso Mustajärvi päättää laukaa itse ja tekee maalin ja ratkaisee ottelun. Tomi Iso Mustajärvi iskee ottelun toisen maalin. Ja ratkaisee Saipalle 2 pistettä lukemin 3-2. Syöttö, sehän on osoitus henkilökohtaisen taidon puutteesta ja Iso Mustajärvi näyttää. Pelikanssin 6 ottelun mittainen voittoputki.